Ja tervetuloa uuden videon pari Sorrat 25, ja tänään jatkuu jälleen kerran F1-22 My Team Career Mode. Espanjan pettymyksestä ollaan nyt toivottu, ja tällä kertaa meillä sitten tarkoitus ajaa Monacon Grand Prix. Ikoninen Monaco-rata on monelle teistä jo tuttu, joten eipä tästä enää mitään ihmeellistä tarvitse sanoa, että pistäkää videoita tykkäystä, tilatkaa kanavaa, jos olette uusia, ja eiköhän aloiteta tämä jakso jälleen kerran. Tosiaan ensimmäisenä vähän Schumacherille weight trainingia, tosi hyvä. Ja koska tää on nytten toinen jakso, minkä mä oon kuvannut sen päivityksen jälkeen, niin mä oon pikkusen alentanut AI:ta. Mä oon joutunut tekemään, koska mä kokeilin Grand Prix-pelimuodossa, että mikä on niinku, ajoin Williamsilla ja oli realistiset autot, ja sen takia miksi ajoin Williamsilla, koska se on huonoin auto, ja täällä Williams on vaan meitä vähän huonompi auto tässä MyTeamissa, niin kokeilin 95, niin Monacossa ainakin se tuntui niinku parhaimmalta nyt tän understeer-homman ja tämän suoranopeuden takia, niin kokeillaan tässä kisassa 95, katsotaan miten se tulee auttamaan, ja jos se on vaan liian, että me ollaan liian hyviä, niin sitten me tullaan vielä vaihtamaan se erikseen. Mutta niin, Schumacherille, koska tämä päivitys on tullut, niin Schumacher saa nyt noita lisäpäivityksiä, että racecraft on 81, avaruus 81, nopeus on 81, ja kokemus on 59, joten se tekee Schumacherin ratingista 84, joka on aika hyvä. Kalenterissa nyt mentiin eteenpäin, nyt meillä on siis Monacon GP, ja koska te olette pyytänyt, että haluatte nähdä myös vapaita harjoituksia, niin tässä videossa te näette vähän vapaita harjoituksia, miten mä ajelen niitä siellä, joten eiköhän mennä vapaaharjoitusten pariin. Ja ennen vielä vapaita harjoituksia, niin katsotaan vähän tätä meidän R&D-listaa, ja nähdään vähän muutoksia. Red Bull on nyt ottanut taas Mercedesen kiinni, McLarenkin on todella lähellä, Alfa Romeo on noussut jopa viidenneksi, ja me ollaan nostut Alfa Taurin kanssa tasoihin, joten tää on todella jännä. Ja kuten nähdään, niin kaikki on todella lähellä toisiaan, mikä on niin kuin todella mielenkiintoista. Viime pelissä niin kuin me nähtiin, että just Mersu ja Red Bull oli ihan omalla sijoituksella, ja Williamsakin, tai Haasi oikeastaan, jossain todella allalla. Niin tässä nyt on paljon tasaisemmat nämä välit, joten tästä tekee hyvän. Ja viikonloppuna ei saada vettä, okei. Q3 ehkä vaiheessa saattaa pikkusen tulla vesipisaroita, mutta sen ei pitäisi kuitenkaan haitata meidän aikaajoja. Myös moottorin osat tullaan vaihtamaan ennen aikaajoja, jotta me saadaan uudet aikaat. Varsinkin tämä MGU-H ja Ice Engine niin tullaan vaihtamaan sitten aikaajoja varten. Mutta mennään nyt itse vapaaharjoitusten pariin. Tämä mutka oli todella vaikea tämän understeerin kanssa, että todella helposti. Ja meillä meneekin kaikki race-strategia aika tohon. Kattokaa nyt tota, mekin sekunti menetetään ton takia, joten voi olla, että tää tehtävä meni kyllä ihan pilalle. Meillä ei ole mitään mahdollisuuksia rikkoa tota aikaa. Tuo on liian korkea. Liian korkea tuo aika, 13.5. Mun mielestä me saatiin se aika jossa kyllä, mutta ei näillä renkailla ja Monacossa, niin ei ole mitään mahdollisuutta. Se on tää mutka, missä me menetetään kaikki aika. Sitten vähän näitä simulointivapaita harjoituksia, että saadaan noita pisteitä erittäin hyvin, koska me nähtiin äsken, niin ajamalla me niitä pisteitä saa, että se aika on vaan liian hyvä, mitä me voidaan itse suorittaa, joten täältä otetaan helpot pistet ja päästään sitten ehkä mahdollisesti päivittämään lisää autoa, en tiedä. Okei, Schumacherkin sai meille hyvin pisteitä, erittäin tärkeitä meidän tiimin kannalta. Ja tulevaisuutta kun ajattelee, niin todella tärkeä juttu tuo, että jopa yli 300 pistettä. Saatiin nyt noin 900 pistettä vapaista harjoituksista, niin nyt meillä pitäisi olla semmoinen 1200, 1300 ehkä. Hei, anteeksi, tasan 1500, joten erittäin hyvä. Että ennen Azerbaidsania me saadaan toi rengaskulmapäivitys ja toi durability-päivitys me saadaan ennen Kanadaa, joten erittäin hyvä. Katsotaan, pystytäänkö me vielä päivittämään jotain muuta täällä sitten. Tää edelleen ehdottaa meille näitä durability-päivityksiä, mutta onko meillä niin sanottuja näitä tärkeimpiä asioita täällä myös, mitä me voitaisiin. No, Chasiksessa ei oo. Täällä olisi näitä, mutta okei, no aerodynamiikka me ei nyt kauheammin tarvi päivittää, että siellä me ollaan ihan nyt hyvissä. Että se on tää chassis, mitä meidän pitäisi, ja moottorissakin. Me aletaan pikkusen tippumaan, mutta ehkä me pärjätään tolla. Pistetään toinen durability-päivitys tulemasta. Ne tulee ennen Iso-Britanniaa, jos tulee. 40% mahdollisesti epäonnistuu, niin tuo on kyllä aika paha, mutta kokeillaan. Toivotaan onnea. Sitten meidän moottoripäivitykset, tai päivitykset, vaihtaa moottoriosat, nämä mitkä on pahimmat. Niin nyt meillä on 27, 24, 0, 34, 0, 47 ja 0, joten ihan hyvä. Nyt on hyvä lähteä aikajojen pariin. No niin. Se tuppi kuntoon, ja niinhän se näyttää olevankin, ja
lähdetään heti ensimmäiselle kierrokselle, että katsotaan nyt, mitä tämä auto tuntuu ja miten paljon me menetetään missäkin aikaa, koska vähän kyllä pelottaa, että miten paljon aliohjautuu auto, kun näitte jo vapaissa harjoituksissakin, niin miten varsinkin kakkosmutkassa todella paljon tekee tuota aliohjautumista, mutta toivotaan hyvää kierrosta kuitenkin ja softeilla, mitä saatatte nähdä tuossa Ranked-videossa, että aika helposti ylikuumenen, joten sen kanssa me mitä toivot, me ei kauhean paljon softeja tulla käyttämään kilpailussa, että jos olisi se medium hard, millä me pärjättäisiin kilpailussa, niin olisi todella hyvä. Ensimmäinen shikani siitä hyvin, ihan ok, meidän eka sektori 19.1. Okei, se tuntuu ihan hyvältä, mutta katsotaan sitten lopputulos. Jälleen kerran Dan Tickton meidän edessä, ei ole hyvä juttu tämä. Monakossa ruuhka ei ole todellakaan hyvä juttu. Sitten tunneliin, mistä varsinkin vapaisaartuksissa tykkäsi toi valo tulla aika pahasti silmille, mutta nyt se ei häiritse niin paljon kuitenkaan onneksi, niin nähdään missä kohdassa jarruttaa ja voidaan jatkaa sitten meidän kierrosta tässä edelleen. Sitten viimeiseen mutkan ilman renkkaasutimista olisi todella hyvä. No vähän sitä tulee tapahtumaan kuitenkin, mutta Norris vetää 1.10 jotain siihen alkuun ja meillä on 1.11.8, joten siinä oli meidän ensimmäinen aikakierros. Schumacher parans. Minne Schumacher nousi? Schumacher nousi 8. Okei. Okay. Ja paljonko se aika oli? 50. Ja meidän pitäisi parantaa niinku 80. Okei, saadaan kyllä tehdä isot parannukset tolla kierroksella sitten. Okei, siinä oli meidän kierros, mihin se tulee riittämään. Onko se miten hyvä sitten? 14. No niin, hyvä. Päästiin Q2. Erittäin hyvä. Vähän niinku jännitti vähän, että miten tuo meidän kierros tuli etenemään, mutta pääskö Schumacher jatkoon? Se oli kyllä 5. siinä vaiheessa, että Schumacher pääsee jatkoon. Se on 20 meitä nopeampia. Tää on mielenkiintoista. Tippuina ovat Yuki Tsunoda, Theo Purcher, Sebastian Vettel, Valtteri Bottas, Dan Tickton ja Nicolas Latifi. Albonkin pääsee jatkoon. Ja ihan hyvä. Päästäänkö me nyt näkee? Me ei nähdä vieläkään kierroksia, joka on tosi outo mun mielestä. Ja Schumacher käytti jo 3 rengasta tähän ensimmäiseen aikaan, joten katsotaan, miten Q2 käy sitten. Noniin, Q2 päättyy tähän. Paljonko meidän kierros tulee olemaan? Näyttää siltä, että se oli P16. Ei, tuo auto ei vaan tunnu hyvältä. EA, tuokaa se päivitys. Niinku. Schumacher pääsee jatkoon. Ja Albon pääsee jälleen kerran myös. Niinku Albon ylisuorittaa tota autoa. Me jäähän Schumacherista noin 40. Verstappenkin tippuu. Okei, tosi jännä. Mut lähdetään kilpailun pariin sitten tästä. A proper road race, and in the true meaning of the word, that's how Mr. Monaco, the late great Graham Hill, once described this iconic event. The cars we drive have come a long way in the intervening half century, but still we race on those same public roads beside the Mediterranean. There's no victory more coveted than that of the Monaco Grand Prix. We're on the French Riviera once more this weekend at the 2-mile-long Circuit de Monaco. The cars will climb around 40 meters up the hill, past the casino, and then descend towards the harbour through Sector 2. It's a very short run from pole position to the first of 19 corners, and don't expect to see much overtaking here today. It's time to see how our drivers are stacking up after yesterday's exciting qualifying session. Lando Norris will lead us away from pole position, and P2 goes to Daniel Ricciardo, a strong showing from the Australian. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Sainz, Charles Leclerc, and Russell, Albon, Mick Schumacher, Joe, and Max Verstappen, Magnussen, Gasly, Lance Stroll, and Fernando Alonso, the Flying Finn, Latifi, Daniel Tickton, and Valtteri Bottas. Ocon, they'll be starting further back after an earlier grid penalty. Vettel,
Teo Pourchaire and Yuki Tsunoda. That's it then, it's time to go racing as we head down trackside for today's race. Okei, mun kysymys on se, että ton päivityksen jälkeen McLarenit on nyt ottanut kahdesti eturivin paikat. Että niin kuin, onko McLarenista tullut vaan liian hyviä vai mitä ihmettä on nyt käynyt? McLaren joo neljänneksi nopein, mutta silti, että se niin kuin ottaa kahdessa kisassa kahdella ihan erilaisella radalla paalut, niin jotenkin kuulostaa siltä, että se on varmaan se päivitys tehnyt McLarenin autoihin myös jotain. Schumacher 8. Albon 7. Toivottavasti Schumacher voisi vaikka startissa ohittaa se Albonin, niin saa siellä hyvät pisteet meille mahdollisesti. Toivottavasti mekin voitaisiin tehdä jotain pientä progressia täällä, että ei jäätäisi, tai ei me oltaisi se tulppa, vaan ehkä sitten joku meidän eessä olisi mieluummin se tulppa. En tiedä, mutta katsotaan, minkälainen tämä kilpailu tulee olemaan. Hyvä startti tästä ja katsotaan, mihin tullaan pärjäämään. Mediumilla startataan. En ole muuten ihan varma, millä Schumacher lähti kilpailuun, mutta kaipaamme se ehkä jossain vaiheessa nähdään sitten. Startti on erinomainen. Lähetään haastaa siitä heti. Heti Alonso ja Gaslyä. Nyt jarrutetaan hyvin. Joo, hyvä. Hei. Siitä nostin tosi hyvä lähtö. Sijalle 11. Noniin, tästä vaan sitten haastamaan näitä muita edellä olevia. Katsotaan paljonko tää aliohjautuminen nyt tässä vaikuttaa sitten. En tiedä. Schumacher on noussut Albonin eteen. Tosi hyvä juttu. Lähetään haastamaan Magnussenia tähän. Siellä muuten joku ottuu osumaa. Älä vaan sano, että se on Schumacher. Schumacher on tippunut taas Albonin taakse. Keltainen lippu täällä näkyy nytten, niin erinomainen startti. Todella hyvin pyyhittiin noita startissa noita muita kuljettajia, joten tästä on erittäin hyvä jatkaa eteenpäin sitten. Nyt me voidaan olla vaikka se tulppa. Mulle ihan sama. Kunhan niitä pisteitä tulee, niin se olisi tosi kova. Jos Schumacher pystyy meidän autolla olemaan top 10, niin miksi me ei muka pystyttäisi? Albonilla on damage. Albon sai damagea siitä Schumacheri. Tai en tiedä kenen kanssa otti yhteen, mutta Albon sai damagea. Erittäin hyvä meidän kannalta. En usko, että nyt Williams tulee saamaan sen takia pisteitä, niin tästä on hyvä jatkaa. Nytten on meillä edessä Verstappen Schumacher ja meillä sitten takana vielä Kevin Magnussen. Tässä mutkassa me menetetään kaikki aika, se on varmaa. Me ei vaan pysytä pysymään tuossa, me ei päästä niin nopeasti kuin mitä vielä ennen päivitystä. Niin Magnus on ihan meidän perässä kiinni tämän mutkan jälkeen. Niin kun, se on nämä muutamat mutkat, missä meidän pitää jarruttaa todella paljon aikaisemmin. Niin paljon aikaisemmin, mitä me niin kuin ennen tarvinnut jarruttaa noin paljon noihin pariin mutkaan, koska muuten me vaan törmätään seinään tämän aliohjautumisen takia. Et just kun eilen itse asiassa katoin Tiamek Mardukin My Team Monaco-jakson, hänkin valitteli siitä, että miten tämä peli tällä hetkellä, miten rikki tämä peli on niin kuin monelta osin. Että just, että auto ei toimi, suora vauhti ei toimi, aliohjautuu liikaa ja sitten sitä, että ne race directorin, että me ei edes nähdä lap timea, niin ei toimi, niin tässä on tällä hetkellä todella paljon bugeja tässä pelissä. Nyt on lauantai, kun mä tämän videon kuvaan, mulla on nyt teille ainakin tiistaihin asti videoita, että tää tulee todennäköisesti tiistaina ulos tää video, niin mä toivon, että EA ja Codemasters on saanut tän sitten tämän viikon aikana alkuviikosta jo heti korjattu näppä. Mä toivon ylipäätään, että tulee päivitys, koska jos ei päivitystä edes tule, niin sitten tää on niinku. Sit musta tuntuu, että Master Rank-sarja tulee vähän enemmän kuin tätä My Teamia. My Team ei lopu, mutta niin pitkään kun me ei saa sitä päivitystä ja tätä ei korjata, niin tää on muuten tosi hankala. Schumacher ja Verstappen on nyt yli 10 sekuntia, ja mikä tässä tekee vielä hauskan, on se, että koska aikaajoissa meni todella huonosti, tai niinku huonosti Schumacheri vastaan ja muita ylipäätänsä, että me niinku jäätiin niin isosti Schumacherista, kun normaalisti me ollaan oltu Schumacheria paljon nopeampia. Niin kattokaa tätä. Mä laskin AIin 88, ja tää on tätä. Niin et tässä ei enää ole mitään väliä, mikä AI sulla on. Ja kyllähän te tiedätte kuitenkin sen, että viime kaudella käytettiin 100 AIta. Ja me ei jääty kuitenkaan noin paljon edellä olevista. Ja että 100 AIllakin
mä oon päässyt pisteelle, esim. Saudi-Arabiassa, Imolassa, Miamissa. Mutta nytten sitten, kun on päivitys tullut, niin 88 ja... 88 on AI ja silti käy näin. Et musta tuntuu, että sillä ei ole mitään väliä, mitä AI tällä hetkellä käytät, niin sä jäät jälkeen. Todella pahasti näistä muista kuljettajista. Musta tuntuu, että Azerbaidžanin kisa tullaan ajamaan vasta sitten, kun uusi päivitys on tullut, koska ei niinku, ei tässä ole mitään järkeä. Ei mitään järkeä. Kyllä te näette tässä, että ja te tiedätte, että mä pärjään 100 AI:llakin AI:ta vastaan, mutta okei, meillä on moottorissa jotain ongelmia. Tämähän vielä auttaa tosi paljon tähän. Okei. Tällä kierroksella on meidän vuoro mennä varikolle. Katsotaan, mitä siitä tulee. Onko siinä mitään järkeä, mutta katsotaan, miten käy. Käykö niin, että kaikki vaan nyt niinku oikeastaan overcuttaa meidät ja pääsee helposti meidän ohi? Vai miten tässä käy? Nyt ei sitten saa tulla varikolta virhettä. Sekin vaikuttaa myös tosi paljon. Meidän turulla kyllä taas tulee virhe varmaan. No ei tuu. Pysytään kaikkien edellä, ketkä meidän takana oli, joten katsotaan nyt, miten sitten käy täällä. Russell ohittaa meidät kierroksella. Sieltä tulee nyt Chu. Chu tulee. Kyllä päästään Chu edelle. Noni, hyvä. Päästiin Chu edelle. Tää oli tärkeä. Eli, hei, keltainen lippu. Tuoko tää vielä turva-auton? Voiko tää vielä tuoda turva-auton, että ottais joukkueen kasaan, kaikkiin samaan kasaan, ja tämähän auttaisi tosi paljon. Max Verstappen on ulkona kilpailusta. Nonne. Nousta siitäkin sitten yksi sijoitus. Keltainen lippu. Kuka tällä kertaa? Meidän takana, meidän edessä. Se on Aston Martin. Nähdäänkö turva-auto? Voidaanko nähdä vielä turva-auto tässä kilpailussa? Sehän oikeasti, se muuttaisi vielä kaiken. Nyt vielä täydellisen aikaan, kun oltaisiin tässä varikon eessä. En kyllä usko, että varikolle enää tultaisi mentä, mutta Vettel on jälleen kerran ulkona kilpailusta. En ole varma, onko Vettel jo tällä kaudella keskeyttikö viimekin kaudella Vettel täällä Monakossa? Ja jos keskeytti, niin on kyllä ollut huonoa onnea hänellä täällä. Kierros on 32, kun päästään näkemään jonkinlaista symboliikkaa, ja se on tässä. Schumacher ohittaa meidät kierroksella. Tätä ei kukaan olisi välttämättä uskonut alkukaudesta, että näin tulee käymään, mutta mä syytän vaan peliä. Mä en sano, että mä mikään hyvä ajamaan oon. Hyvä formulapeleissä. Mutta kyllä mä sen sanon, että en mä myöskään näin huono oo. Et te ootte nähnyt. Mä oon sanonut sen monesti jo, liian monesti. En edes halua enää tämän jälkeen sanoa, että AI on liian vahva tällä hetkellä. Auto ei toimi silleen, miten sä haluat. Ja tässä ei oo mitään järkeä, niin meillä on tässä kuitenkin vielä 5-6 kierrosta matkaa maali, niin ja nää pitäis nyt vielä jaksaa ajaa tässä. Noniin, meiltä lähtee kilpailun viimeinen kierros tästä käyntiin. Me ollaan jääty nyt McLarenista kuitenkin se kierroksen jälkeen, niin sen takia tää on jo meidän viimeinen kierros, ja ei mulla niinku oikeastaan muuta sanottavaa, että niinku, tai mulla ei oikeastaan mitään sanottavaa tästä kilpailusta, että telemetriat kertoo sen teidän puolesta, että Sainzin Albonin jopa 35 sekuntia eroa, meidän paras kierros 13.9, about noin 14 minuuttia on meidän paras kierros. Daniel Ricciardo voittaa kilpailun, onnittelut hänelle, McLarenille jälleen tuplavoitto. Tosi isoja juttuja niille. Me tullaan taistelemaan pisteistä, että niinku tuloksellisesti kilpailu on hyvä, mutta muuten tää on tosi huono kilpailu. Tosi niinku, ei mun vika, pelin vika, niin minkäs sille mahtaa. Ajetaan nyt tässä kuitenkin maalia. Ainut positiivinen asia on se, että pisteitä tulee molemmille. Schumacher ottaa jopa 8 pistettä, taitaa ottaa meille, joten se on todella iso juttu. Me saadaan 2 pistettä, niin toivottavasti päivitys saadaan nopeasti ja päästään sitten kivasti ajamaan sitä. Päästään nopeasti ajamaan Azerbaidžaniin ja näin, mutta meidän kisa P9, pisteitä 2,
tuli. Hyvä juttu. Drive of the day. Meidän starttihan oli hyvä, mutta musta vähän tuntuu, että se oli myös ton, se startti oli ton liian pienen AI:n takia, että niin kun kilpailullisesti AI oli tosi kova, mutta startissa se ei ollut niin kova. Ricardo voittaa, Norris toinen ja Charles Leclerc kolmas. Kilpailun top 10, Ricardo, Norris, Leclerc, Hamilton, Russell, Schumacher, Sainz, Albon, Raatikainen, Chu. Mielenkiintoista muuta täällä onkin, että Dan Ticktom sitten 13 ja kilpailun keskeyttäjät olivat Sebastian Vettel ja Max Verstappen. Miten tämä kilpailu tulee muuttamaan? Oho. Miten tämä kilpailu tulee muuttamaan standingeja, niin en huomaa mitään eroa, että itse asiassa McLaren ottaa iso nousua tuolla. Molemmat pääsee Sainzin ohi pisteessä, me noustaan Purserin ja Alonso eteen pisteessä. Ja Leclerc nousee itse asiassa MM-sarjan kärkeen nytten. Siellä on todella kyllä tasasta on tuo kärjessä, joten tästä kaudesta heti kun tämä päivitys tulee, niin, tai korjaukset tulee tähän peliin, niin tulee kyllä erittäin mielenkiintoinen, että Yuki Tsunoda on edelleen ainut kuljettaja, jolla ei ole vielä pisteitä. Konstruktorit näyttää tältä. Me noustaan Alfa Romeon ja Alppinen eteen. Tästä on erittäin mielenkiintoista sitten lähteä jatkamaan, kunhan päivitys on tullut. Mutta hei, mä haluan pyytää anteeksi teille siitä, että gameplayltään tämä video oli todella huono. Et meillä ei ollut, niin kun, kilpailussa ei tapahtunut mitään, me yritettiin vaan puolustautua koko kisaa ja meillä ei ollut mitään mahdollisuuksia haastaa edessä olevia. Mä oon saanut tehdä teille selväksi, että se on niinku pelivika. Ei tossa mitään järkeä, että mä ajan 88 AI:lla ja silti mä jään minuutin edellä olevista, kun viime kaudella mä ajoin 100 AI:lla ja mä pääsin pisteelle. Niin mä toivon, että se päivitys tulee nytten, tämä video tulee teille tiistaina, niin mä toivon, että se on tullut tänään jo se päivitys teille. Toivottavasti tulisi huomenna, mutta en tiedä. Ja Azerbaijanin kisa ajetaan sitten, kun se päivitys on tullut, niin toivottavasti silti viihdytte tästä videosta, vaikka vähän tuli liikaa valituksia tämän video aikana, mutta en maha sille mitään. Tykätkö videosta, jos tykkäsitte, tilatkaa kanavaa, jos tykkäätte tästä kontentista. My Team-sarjat tulee jatkumaan, F1-sarjat tulee jatkumaan, ja näin. Nähdään seuraavan striimin kautta videon parissa. Heipä hei!